Hyvää päivää kaikille suppaajille ja aika jatkaa meidän pääprojektia, eli Fier 2 projektorikin, mikä tää nyt tää Fier perisarja on niinku tää mun pääprojekti täällä näin, ja 500 suppaajaa ja vähän yli, mahtavaa, awesome. Ja jees, pin livestreamin siinä viime lauantaina, en tiedä milloin tätä nyt katotte, luultavasti silloin kun mä otan upannut, mutta niin striimasin tätä Creepycraftia ja osa sieltä katsojista on jo nähnyt sen tulevan jakson, mikä tulee ensi lauantaina. Mutta jees, en kerro sen enempää. Mutta okei, eli siis Fier 2, tää on pääprojektina meillä ja teille uusille heiboille, jotka olette tullut nyt seuraamaan, niin ootas nyt. Continue from last save point. Jeps. Niin te jotka olette alkanut seuraamaan supannut tässä vähän aikaa sitten, niin mulla on mä oon enemmän keskittynyt tähän läpi pelaamiseen kuin let's playaamiseen, vaikka mä tiedän, että enemmän porukka haluaa katella näitä mun let's play videoita. Mutta siis tämä on nyt Fier 2 Walkthrough, mä oon vetänyt aikaisemmat Fierit jo läpi. Tän jälkeen tulee Reborn ja sen jälkeen Fier 3 tän Mikko-miehen Miperan kanssa koopissa. Että sellaista, ja sitten siinä on siis Fier-pelisarja, en tiedä mitä mä teen sen jälkeen, mutta The Legend of Zelda on tulossa ainakin jossain vaiheessa. Find a weapon. Okei. Okay. Let's find us a weapon! Mä joo, Alma. I'd give a fuck! Fier-sarja siis on sellainen, hienoa, tässä on oma tarinansa. Jos ette kahmin Fieristä tiedä, kato mä pystyn ylemään kaappia läpi. Näin, niin kuten nimestä voi jo päätellä, kauhupeli. Wow, mä kalju. Ei Begetta oikeesti kalju. Mutta siis Fier 1 lisäosat. Mä pelasin läpi, mutta tää Fier 2 tarina nyt kumoo kaiken koko pelistä. Elikkä jos ootte seurannut niitä mun aikaisempia Fierejä, niin ne ei nyt päde. Yeah. Slide cover. Okei, musta tuntuu, että täällä ei ole asetta, että mä pitää mennä Almalloa. Shit. Okei, siinä on siis Alma. Niille, jotka ei tiedä mikä Alma on, niin Alma on nyt näistä yksi tämän koko sarjan päähenkilöistä. Se oli se isompi Alma, koska se on vapautettu ja tää nyt on sitä, että tää sijoittuu Fier 1:n jälkeen. Se aikaisemmin, mikä me pelattiin siinä ekassa sessiossa, niin sijoittui sitten vähän puoli tuntia ennen Fier 1:n loppua. Danger, flaming kyllä storage, no smoking. Ja mä kokeillaan tässä sellaista uutta taktiikkaa, mitä Mipera ja aika moni muukin käyttää. Ja mä en niinku nauhoita mun oman äänen Sony Vegasilla. Tuo ei lupa hyvää, mutta kai te muistatte, mitä oli jossain Versus Mandateissa. Verellä tahdetut X:t. Ne ei koskaan luvannut hyvää, mutta tässä on nyt X. Se ei ole verinen. Pääsinkö tosta? En. Pysyks mä piirtämään? Niinku Duke Nukemis? Ei. Niin, että mä käytän sellaista taktiikkaa, että mä nauhoitan mun oman ääni nyt Sony Vegasilla ja kuvan. Wow. Ja kuvaan Frapsillä. The fuck was that? Okei. Ja tässä on tosi paljon missattavia oppilaita. Ja joo, ollaan taas back. Wild pappaa perässä ja toi mansikoit. Hyvä kauhun tunnelma. Ja sitten tulee viesti. Joten offline. Näin. Se me auke. Jee. Niin se mekään. What?
Toivottavasti toi ei... Toivottavasti toi nyt ei jotenkin kussu tota mun... ihme juttu, koska nyt mun tää synkata vielä enemmän. Ja täältä mä tulin. Tänne. Joo, Alma. Oh shit! Fucking bitch! Mun tää synkata noi äänet taas ihan viturille. What? Okei. Okay. Seems like it. Niin, tässä on erittäin paljon missattavia kohtia. Kuten vessa. Tämähän on aivan mahtavan hyvä paikka. Niin kertokaa, jos te haluatte, että mä luen noita. Noita. Koska... mä en tiedä, haluatteko te, että mä luen noita ihme intelijuttuja kehää, niin... siksi mä en nyt niitä ainakaan lue. Tarttaa ase. Tuo on hiljasta taas kaikki. Okei. Okay. Tää ei lupaa hyvää. Hello. Ei mennä sinne. X. No hello vaan sullekin. Aina tällaisissa kohdissa pitää katsoa taakse, koska ei koskaan tiedä, kun se voi olla sun takana. Miksi mä katon muuten taakse, jos se on siellä? Sitä ei moni tiedä. Mutta älä mä. Hyvin. Vittu, mä en muista tästä mitään. Elikkä jos te ootte nyt seuraamassa ekaa kertaa tätä, niin kattokaa myös ekaa osa, niin... siinä jo selitin sen, että mä oon nähnyt tän kerran. Minä ja Mipera pelattiin tää läpi, mutta en itse pelannut. The bad room is bad. I can sense it. La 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 la. Wild sounds uppers. Blood. Joku on ammuttu. No niin, jalanjälkeä mahtava. Shit! Oh god. Oh god! Fuck! Dick. Sellaista. Okei. Okay. Alma. Fuck off. Give me my gun. Mä muistan tän kohan. Tämä just. Muistin tohon ikkunaan hyppää jotain. Oh shit. Nope. Tarten aseen! Tuntuu taas leikkiä noille vitun vuosilla henkilö. Sergeant Beckett! Thank God you're okay! I'm sure you have a lot of questions. I'll explain everything later. Right now, we need to get you. TAC lab. And be careful. Vanix men are attacking the facility. Can't believe he'd go to this extreme to cover up evidence. Mennään labra. Nothing bad can happen here. Okei, tonne ei pääse. Mä tarvitsen vieläkin vittu aseen. Näkyyks mun objektiivit täällä jossain? Enti. Intelli. Urgent warning. Careful, Sergeant Beck. You're about to stumble into an ambush. This is a secure channel. Identify yourself. You must be monitoring
Saving content. Okei. Ooh, slow-mo. Give me my gun. My gun is amazing. Nyt meillä on tää slow-mo, mikä oli vielä rykkösessä tuttuasi. Snake Fist. Are you fucking kidding me? Hey, I don't know who else is listening and I'm not taking any chances. You people need to get out of there. Snake Fist. Kuulostaa epin jätkältä. Oh my god. What the fuck? Ah, hello. Okei. Mä nyt kans toivon, että tota... Tää mun... Oho. Mehän jysähti. Mä kans toivon, että tää onnistuu tää synkkaaminen. Tää on nyt tän yks... Mä en koskaan saanut sitä onnistumaan sellaan kunnolla. Aina joku kussu. Mä kokeilin kuvata FinGamers Groupille tätä... Sori. Tätä... Duke Nukemia. Mutta ei vittu. Mistä tää käyttää medkitin? On mun HP tapis. Niin tota... Mut ei vittu. Mitä tää... Mitä vittua tää... Sony Vegas tekee. Ei nauhoita mun ääntä, vaikka...